Moi! Tervetuloa katsomaan uutta videota. Mä oon täällä pitkästä aikaa rakkaan aviomieheni Ahmatin kanssa. Ja mitäs me teemmekään tänään? Ajetaan drive-ineen ja häröillään niin paljon kuin pystytään. Ei, vaan me ratkomme autokaistaan liittyviä myyttejä. Meillä on 4 ravintolaa edessä. Okei, lähdetään suuntaamaan ensimmäiseen paikkaan ja ennen kuin me päästään sinne, niin sun tehtävä siellä ruudun toisella puolella on laittaa mun kanava tilaukseen. Jos et ole vielä tilannut sitä, niin mitä sä odotat? Oot sä tilannut mun kanavan? Totta kai mä tilasin joka kerta kun mä näen sut. Ottakaa Ahmedista mallia. Ja sit like. Okei, aloitetaan Mäkkäristä. Ensimmäinen juttu on, että yleisesti aina, kun sä oot tilaamassa jäätelöä Mäkkäristä, niin se jäätelökone on rikki. Eli katsotaan, saadaanko me tänään jäätelöä tilattua, onko se kone rikki, jos se on rikki, niin selvitetään, miksi se on rikki. Ja toinen juttu, mitä me yritetään tänään Mäkkärin autokaistalla, on tilata tuote, jota ei ole olemassakaan. On valmiina keksitty, mun puhelimen muisti on tällainen tilaus, mitä yritetään tilata, ja katsotaan, että saadaanko me nämä tilaukset tehtyä. Lähestymme autokaistaa. Mitä sä veikkaat? Saadaanko me tilattua? Moikka, mitäs teille? Moi, mä otan suklaasundae. Yes. Mä voisin ottaa juustohampurilaisen, mutta voiko sen tehdä omilla valinnoilla? Niin kuin, että täytteet haluat valita? Joo, eli jos siihen sais 5 juustoviipaletta yhden sijasta. Eli lisää 4 sinne. Joo, sit ekstra suolakurkkuja. Ja niitä 1 kerta. No voi laittaa vaikka 5 suolakurkkua. Sitten tupla pihvi, ei ketsuppia. Ja sitten jos sais vaan sen niinku alemman sämpylän, että siinä päällä ei oo sämpylää ollenkaan. Eli se on vähän niinku keto. Yes. Kiitos, ei muuta. Luukku numero 3, kiitti. Kiitos! Mä en halua näyttää mun naamaa tuolle muijalle. Joo, mut kyllä sun pitää nyt ymmärtää. Okei, tässä vaiheessa kun me odotetaan super outoa tilausta, niin kommentoikaa alas veikkauksia, paljon toi hampurilainen maksaa. Mä veikkaan, että se maksaa 4,50 €. 8 €. Ei voi olla niin. Helposti. Sä tilasit No mulle joo, joku 6 juustoa ja Mut siitä 7 puuttuu 1 sämpylä. Haluatko alennusta? Haluatko sanoa sinne? Ei, mä maksan. Moi. Tilattiin sen takia, kun me haluttiin nähdä, että onko se kone rikki. Se oli eilen rikki. Mikä siinä on aina, kun se on rikki? Siis mä en tiedä, siitä eilen hajosi joku kahva tyyliin, mutta nyt se on korjattu. Ottakaa tää kuitti, että voitte muistella tätä sit vielä. Kiitos. Paljon se maksoi se hampurilainen? Siihen ei pystynyt edes laittaa 4 juustoa, mutta piti laittaa siihen jotain ihan outoa ja selittää keittiölle, miten ne tekee. Ihana myyjä oikeesti. Siis se, just ennen kuin mä aloin kuvaa ja kysyttiin häneltä totta kai, että voiko häntä kuvata, niin hän sanoi, että oliko tää tilaus joku vitsi, että tän on pakko olla joku YouTube-video, että tää ei voi olla normaalia. Tämmönen kelatkaa yhdestä hampurilaisesta. Mut paljon se nyt maksaa? 10 € maksoi se mun hampurilainen. -3, 7 €. Mä sanoin, meikä 8 €. En ois uskonut, että me saadaan tämmönen niinku ihan omasta päästä tilattua, mutta tässä se nyt on. Hyi. Hemmetti. Siis ei saa sanoa ruoalle hyi. Mut Uskotteko, että tää on oikeesti ihan sairaan hyvää? mä oon fine tän kaa. Mä just maksoin ekstraa 5 suolakurkusta ja nyt mä nypin ne yksittäin täältä pois, koska mä en tykkää suolakurkuista. Ja sä tilasit nyt 5. No, halusin vaan kokeilla, että miksei. Halusit pelleillä. Ne piirtää kello liituu, bro. Joo. No niin, suunnataan sitten. Mennäänkö Burger Kingiin vähän vaihtelun vuoksi? Mennään. Ja Burger Kingistä me yritetään tilata laulamalla. Mä oon nähnyt ihan sikana niitä sellaisia videoita, missä jengi tilaa laulamalla ja sitten joskus ne ei saa mitään selvää siitä tilauksesta ja joskus ne ärsyntyy siitä. Ja sitten taas joskus ne lähtee mukaan siihen laulamaan. Joten toivotaan, että tänään me saatais joku laulamaan meidän kanssa. Tätä. Pitäis mennä tää tolleen. Joo, sun pitää tilata tolleen. Me voidaan laulaa tai räppää, sillä ei ole väliä, että miten se tehdään. Lähestymme autokaistaa. Minä haluaisin yhden hampaarin.
Saataisko me yksi tuplajuusto ateriaa? Tuplajuusto ateriaa. Tup. Yksi tuplajuusto ateria. Joo, tuplajuusto ateriaa. Oliko sillä juomalla? Minä haluaisin Coca-Colalla sen, kiitos. Jees, tuleeko teille muuta? Ei. Kiitos. Kiitos. Se lähti mukaan! Miten se lähti mukaan? Mä olin ihan varma, että toi onnistuu. Siis tää oli paras juttu ikinä. Mä haluan nähdä, miltä se näyttää. Kuvataan tällaista haastetta. Kiitos, kun sä lähit messiin. Aika vittu kova jätkä. Haasteen menoa. Mut hei, nää Burger Kingin tuplajuusto saattaa olla ehkä mun lemppari hampurilainen ATM. Siis antoiko se meille ranskalaiset kaupan päälle? Ei kun mä pyysin ateriaa. Kun sä olisit laulut haluaisin hampurilaisia. Mitkä hampurilaisia? Lastushampurilaista. Et saa sanoa mikä hampurilaista. Mä seivasin sut. kuka nää kaikki ruoat jaksaa Sä syödä? et syö mitään. Mä tilasin nää. Sä et osannut tilaa. Mä maksoin vielä nää. En ois halunnutkaan hampurilaista. Et sä keksinyt kun Total Soundin. Siis kaikista maailman lauluista. Äsken sä räppäsit jotain ihme uusi juttu, Chicken Burger. Nyt sä laulat kun joku mun mummo laulaa on vanhoja lauluja. Suunnataan seuraavaksi Hesburgerin autokaistalle. Mä en muista milloin mä olisin käynyt viimeksi Hesen autokaistalla. Tässä vaiheessa videota kommentoi alas, oot sä Team Mäkki, Burger King vai Hesburger. Ja seuraava myytti on, että saako autokaistalta oikeasti nopeampaa ruokaa kuin sisältä tilaamalla? Mitä me tilataan? Kummallakin pitää olla sama tilaus. Cheddar-tähdet ja minikanahampurilainen. Vet. Okei, mä juoksen nyt tonne, mutta kattokaa millaiset kengät mulla on. Mä syytän näitä. Mene nyt. Mä syytän näitä, jos mä oon hitaampi. Mä oon kyllä siis aivan varma, että Ahmed tekee tämän nopeammin. Ja kyllä se on jotenkin kumminkin chillimpi sit toisaalta istua siinä autossa. Toisaalta tää on aika helppo tilaus, sitä voi olla, että niillä on noi sakkas tuolla jo valmiinakin. Ainakin ne tähdet varmasti, mutta katsotaan. Niin siinä kävi, että tämä myytti osoittautui vääräksi. Nimittäin minä olin nopeampi. Eli Täällä on niinku täällä on niinku healthy food, tämmönen niinku maraton. Kyllä. Tällaista voisi useammankin harrastaa. Mä menen kyllä tän jälkeen niinku tekee jotain, missä palaa kyllä kaloreita. Tää tullaan nämä hampurilaiset korvasta ulos, joten siirrytään cheddar-tähteen. Kaikki, jotka seuraa mua ja tuntee mut, tietää, että olen erittäin kova juuston ystävä ja tänään arvostellaankin nämä cheddar-tähtöset. Kyllä chili cheese topsit on parempi. Okei, viimeisempänä, mutta ei vähäisempänä, olemme saapuneet Subwayhin. Mua alkoi ainakin vähän niinku huikomaan jo nämä hampurilaiset ja cheddar-tähdet. Viimeinen myytti, mikä me murretaan, on se, että onko aina edellisen ihmisen tilaus autokaistalla, mitä jengi on tilannut näissä haasteissa ja videoissa, niin onko se jotain todella pahaa? Mähän oon joskus aikoinani kuvannut tällaisen videon, mutta siitä on niin monta vuotta aikaa, että mä en yhtään muista, että mitä siellä oli. Miksi et sä kuvannut sen samankaan, ketä kuvasi sun kanssa? Tuolta. Siis mä oon joskus käyttänyt autokaistaa yli 10 vuotta sitten, jossain kesätöissä. Mä muistan. Mä olin kuljettaja. Oi, ootteko auki? Joo. Olisiko mahdollista tilata tismalleen sama tilaus, mitä edellinen meidän edessä oleva tilasi? Anteeksi. Onko sama mitä aikaisempi asiakas tilasi? Joo, pieni hetki, mä voisin miettiä. Vähän jännittää, että sieltä tulee. Moi. Kiitos. 8,90 €. Okei, jännitys tiivistyy. Mitä te veikkaatte, että täällä on? Mä veikkaan, että... Subi, mitä siellä on? Niin, siellä on lintu! Siellä on lintu, se lentää! Mä veikkaan... Kala! Onko siellä kala? Kuka tämä Mä veikkaan, että kala? täällä on kalakukko. Tekis mieli. Ahmed rakastaa kalakukkoa. Milloin mä en ollut markkinoille? Joo. Siis tää on wrappi, eikä leipä. Mitä lihaa tää on?
Ei hengittää pahaa. Holy shit. Tää on pahinta, mitä mä oon ikinä syönyt. Tuolla on tehty jotain. Tuohon on laitettu ihan vitsistä etikkaa. Okei, mä voin sanoa, että tää on pahin suvi, mitä mä oon ikinä syönyt. Pahinta, mitä mä oon ikinä syönyt. Joo.